Tärkeä asia on tämä ilmansäätö tässä kattilassa. Näimme tuossa, että tuo ilmansäätö on nyt avautunut ja kuulemme kattilan palamisäänen. Toivon mukaan se kuuluu. Ja se on oleellista, että tämä vaieri, joka tässä kulkee tuonne ilmanottoaukkoon, niin se on oleellinen, siihen ei saa koskea. Se toimii sillä periaatteella, että kun kattilan lämpötila nousee, se on säädetty johonkin asemaan, tuossa näkyy lukuja, niin se säätää tuota ilmaa. Tuossa. Nyt ei ne luvut oikein näy siinä, mutta se on säädetty johonkin 80 esimerkiksi. Ja sillä säädöllä se toimii, että tämä vipu, joka tässä on, niin nousee ylös ja laskee, riippuen siitä tuosta kattilan lämpötilasta. Ja kun tuo liike tulee tuohon, niin samalla se siirtää tuon liikkeen tuohon läppään. Ja se on sitä automatiikkaa tässä ilmansäädössä, palamisilmansäädössä. Ja siihen ei saa kajota, jos sitä menee muuttamaan, niin lämpötilat kattilassa vaihtuu. Kattilahan tulisi olla tuollainen 70 astetta suositellaan Suomessa, mutta kyllä se joku 50kin voisi kestää, että sitten se ei ruostu. Tulee korrosiota, jos se on liian kylmä tuo kattila. Yeah. It's open.